Eräs media-alan ammattilainen haastoi minua tänään aiheella alaston terapeutti. Ja tämän päivän ihan ensimmäiseksi musta tuntuu, että ei semmoista nimeä voi antaa eikä semmoisen otsikon alla voi tehdä psykoterapiaan liittyvää video. Mutta mitä enemmän mä ajattelin sitä asiaa, sitä paremmalta se alkoi tuntumaan. Joten tämän päivän aihe on alaston terapeutti. Mitä on alastomuus? Todellinen alastomuus meillä ihmisillä. Onko se fyysistä alastomuutta vai onko se sitä, että me ei hävetä itseämme, vaan me voidaan paljastaa itsemme meidän lähisuhteissa, mutta myös muissa suhteissa. Ettei meidän tarvi verhota itseämme jonkun roolin taakse tai oikeastaan sellaisen verhon taakse, että meitä ei saa edes oppia tuntemaan. Eli meidän persoonaa ei pysty näkemään eikä koskettamaan. Ja itse asiassa, kun psykoterapeutti on alaston, hän paljastaa itsensä. Ja jos olet käynyt psykoterapiassa, niin ei me psykoterapeutit paljasteta itseämme. Tai jos paljastetaan, niin me pyritään tekemään se harkitusti ja hyvin vähän. Mä ajattelin, että monesti meiltä psykoterapeuteilta kysytään ja terapeuteilta, mielenterveysalan ammattilaisilta, että hoidetaanko me itteemme, kun me tehdään tätä työtä. Ei. Me ei voida hoitaa itteemme sillä, että me hoidetaan muita. Mutta me oivalletaan monesti myös itsestämme, meidän läheisistä, meidän elämästä, meidän työn kautta. Se ei ole silti itsensä hoitamista. Me joudutaan käymään oma terapia ennen kuin me valmistutaan ja pohtimaan omaa elämäämme ja omia asioitamme. Työstämään meidän omia kipukohtia ennen kuin me pystytään valmistumaan tähän ammattiin. Mutta me ollaan monesti myös ihmisiä, jotka nimenomaan tykkää pohtia ihmisyyttä. Siksi me ollaan valittu tämä ammatti. Me tykätään syväpohtia ihmisyyttä, inhimillisyyttä. Ja toki me tehdään sitä myös omassa elämässämme yleensä. Se on vähän niin kuin semmoinen, se ei oikeastaan ole työvarjopuoli, vaan se on monestikin semmoinen meidän persoonan ulottuvuus. Ei toki kaikki psykoterapeutit, emme ole samanlaisia, mutta aika usein me ollaan sellaisia pohtijoita. Ja niin on minäkin. Mä tykkään pohtia syntyjä syviä ja mä oon aina rakastanut pohtia syntyjä syviä. Mä oon aina tykännyt pohtia sosiaalista vuorovaikutusta ja sitä, miksi joku semmoinen niin kuin on ja mitä on ne elämän syy-seuraussuhteet. Ja ne on semmoisia asioita, mistä mä en oikein saa tarpeekseni ja mä tiedän, että moni muukaan terapeutti ei. Mutta mitä sitten tulee siihen, että paljastetaanko me itseämme terapiassa? Terapian kannalta terapeutin verhoutuminen on itse asiassa asiakasta suojaavaa. Että työn kautta, toki me opitaan sitä jo tätä alaa opiskellessa, mutta työn kautta on oppinut lisää sitä, että ei me terapeutit voida siellä terapiahuoneessa olla alastomia, mutta omassa elämässämme me voidaan olla sitä. Ja mä toivoisin sitä kaikille ihmisille lähisuhteissa, että sun ja minun lähisuhteet saa olla niin turvallisia, että me voidaan olla alastomina niissä. Eli meidän ei tarvitse verhoutua, meidän ei tarvitse suojautua siinä lähisuhteessa, vaan me saadaan olla oma itsemme. Just niin kuin tämä luonto on tämmöinen
oma itsensä, eiks vaan? Niin yhtä lailla me saataisiin olla luontevasti oma itsemme. Ja niin kuin näet, täällä on vaikka minkälaista, ihan niin kuin meissä ihmisissäkin on monenlaisia ulottuvuuksia ja erilaisia puolia. Nyt tuolla mun taustalla näkyy aurinko, joka on laskemassa ihanasti tuonne taivaanrantaan. Ja se tarkoittaa sitä, että ajallaan tulee hämärä vielä tähän aikaan vuodesta ja sitten tulee pimeä, mutta sitten tulee taas valoisa. Ja mä ajattelin, että meillä ihmisillä on ihan samalla lailla. Ei meidän tarvi olla koko ajan tasaisen samanlaisia. Meillä on hyviä hetkiä ja sitten meillä on vähän synkempiä hetkiä. Ja niin se on meillä terapeuteillakin. Me ollaan yhtä lailla ihmisiä kuin kuka tahansa. Meillä on hyvät hetkemme ja sitten meillä on, kun me ollaan semmoisia syväpohtijoita, niin sitten meillä monesti on myös semmoisia matalapainehetkiä. Ei välttämättä jaksoja, mutta hetkiä. Voi olla matalapainepäivä vaikka. Ja se kuuluu, mä ajattelen, osaltaan pohtivan ihmisen dynamiikkaan. Se on myös sitä, että antaa niiden ikävien asioiden tuntua ja uskaltaa tuntea kaikki ne tunteet, joita meillä on. Koirat on nyt vähän kypsänä tuolla taustalla ja kuuluu vinkuminen, kun mä oon pysähtynyt tähän tekemään videota. Ja ihan niin kuin me ihmisetkin voidaan olla välillä kypsiä. Kyllä me terapeutitkin ollaan välillä kypsiä. Kyllä muakin välillä kypsyttää. Kyllä mullakin on ristiriitoja mun puolison kanssa ja välillä me väännetään niistä ja välillä me riidellään. Tosin no, ehkä minä voisin riidellä paremminkin, mutta mun mies ei ole kovin hyvä siinä puhumaan asioista eikä sitten työstämään, mutta hänkin on oppinut tässä meidän yhteisten vuosien aikana sitä. Ja ihan niin kuin terapiahuoneessa monella pariskunnalla on sama ongelma, että se toisen puhumattomuus ja puhumisesta kieltäytyminen tympäsee, niin ihan samalla lailla muakin tympäsee. Ja ihan samalla lailla on täytynyt opetella kaikkia mahdollisia keinoja, että miten meidän puhumisen kulttuuri voi kotona sitten parantua. Ja vuosien myötä pikkuhiljaa me on sitä työstetty, se on parantunut ja yhteistyö ja yhteenkuuluvuuden tunne on sitä myöten myös parantunut. Mutta sitten on myös on vielä haasteita, joita täytyy opetella. Ja mä ajattelen, että meillä kaikilla ihmisillä on niitä läpi elämän. Me saadaan opetella elämää, me saadaan opetella elämään liittyviä asioita. Minä myös. Mä oon esimerkiksi, ja nyt tulee se alastomuuskohtaus. Eli ehkä jo tiesitkin minusta kaikkien videoiden perusteella, jos olet katsonut tai jos tunnet mut muuten, että mä oon semmoinen ylenpalttisen kiltti ja joustava. Vähän liian kiltti. Vähän liian joustava. Ja mä välillä joustan vähän yli omien rajojen ja siksi mä niin kauheasti tykkään puhua niistä omien rajojen pitämisestä. Niitä mä samalla nimittäin muistutan itselleni joka päivä. Nyt mä oon saanut viime päivinä oikeastaan ehkä parin viime viikon aikana oivaltaa siitä aiheesta vielä enemmän. Mä kävin semmoisen kuin EMDR-koulutuksen, eli se on semmoinen silmänliiketerapiakoulutus ykkösvaihe. Ja mä oon aikaisemminkin, mä oon ollut autokolaarissa ja sen jälkeen sain sitä. Ja mulla se auttoi niihin flashbackkeihin. Ja mä totesin, että sit kun mulla on mahdollista, niin mä lähden siihen koulutukseen. Ja nyt se oli mahdollista. Ja
Mä sen ykkösvaiheen koulutuksen kävin ja siinähän sitten tietenkin me tehdään toisillemme, me opiskelin sitä, eli siinä koulutuksessa olevat me tehdään sitä toisillemme ja se mitä silmäliiketerapia tekee on, että aivot alkaa itse työstämään jo sitä meillä niin olevaa tietoa, jo niitä meidän muistikuvia ja nyt sitten tämä sama kävi mulle. Eli asiat alkoi yhdistymään uudella tavalla. Ja mä oon saanut oivaltaa pari viimeisen viikon aikana, että omasta koulukiusaamistaustastani, että siitä mun omasta koulukiusaamistaustasta, jolloin mä tulin jätetyksi kaveriporukan ulkopuolelle, on jäänyt mulle semmoinen uskomus, joka on haitannut mua elämässä. Eli mä oon ajatellut, että oikeastaan kukaan ei välttämättä halua tehdä mun kanssa yhteistyötä ja miksi kukaan nyt haluaisi olla mun ystävä ja kaveri. Mä oon tiennyt järjellä sen, että se ei ole totta. Mulla on ihania ystäviä, mulla on ihana perhe, puoliso. Mutta huonoilla hetkillä, kun mä oon väsynyt ja stressaantunut tai on joku kiperä paikka, niin se ajatus alkaa mua kiusaamaan. Mutta nyt sen EMDR-koulutuksen aikana sitten mä vähän odotinkin, että näin saattaa käydä ja toivoin sitä itse asiassa myös, että mä alan hoksaamaan semmoisia asioita, mitä mä en ole vielä niin tunteen tasolla hoksannut. Että mä oon järjellä hoksannut, mutta en tunteen tasolla. Ja niinhän siinä alkoi käymään, kuulkaa. Ja nyt on ollut ihanaa nämä 2 viimeistä viikkoa, miten vieläkin voi oppia itsestään paljon ja miten se auttaa kuormituksen vähentymisessä. Eli mä huomaan, että päivä päivältä semmoinen mun stressikuorma onkin alkanut vähentymään, kun mä oon alkanut osaamaan sanottaa asioita toisella tavalla, mutta myös oivaltanut niitä toisella tavalla. Eli myös me terapeutit kasvetaan ja kehitytään koko ajan elämässä. Ja mä ajattelen näin, että se on elämää. Se, että me saadaan kasvaa joka päivä ihmisinä, on sitä, että me eletään. Ja siinä vaiheessa, kun meidän kasvu loppuu, niin me kuollaan pystyyn. Eli kyllä mä ajattelen, että meidän tulee kasvaa ja kehittyä täyteen aikuisuuteen koko ajan elämän myötä. Jotta me uskalletaan häpeämättä olla omia itseämme, tietää, että me ollaan ihania just semmoisina kuin me ollaan. Ja me ollaan ihania ja rakkaita meidän lähimmäisten silmissä. Ja nyt on aika lähteä kävelemään kotiin päin. Tämä alaston terapeutti lähtee kulkemaan nyt kotia, ottaa koirat tuosta repun selkään ja me lähdetään iltakaakaon keittoon. Eiks vaan? Lähdetäänkö syömään makkaraa kotia?